Täällä ollaan Palavan kanssa kohta menossa lauteille. Ja yleisö näyttää olevan aivan hulluna, onneksi taustamusiikki on sentään laadukasta. Ennen keikkaa on erittäin tärkeää huolehtia siitä, että suolatasapaino on kohdillaan. Joo. Sitä nautitaan näin. Katso, ettei tuu kramppia pohkeeseen, varsinkin Aika suolaista on tää kyllä. Mä voin sanoa, että liian suolaista on kiva nuolaista, tietää. Arturi boy, sitten kääntämässä kameraa tuonne. Pitää krampit loitolla, varsinkin jos pitää tosi tiukkoja housuja, jotka on juuri haettu pakasta. JC hoiti homman kotiin. Eli ei ole mitään suolaa voimakkaampaa, mitä nuuhkaustetaan ja nuolaistaan, vaan herkullista. Kyllä. Terveydeksi! Näin tämä hoituu. Ja tilanne on tämä. Olemme saaneet ensimmäisen fanin. Ja hän näyttääkin olevan todella tyytyväinen siitä, että vihdoin pian soitto soi. Käydäänpäs katsomassa Laule Oskua. Jyrki Otos. Let's go to Rio, thanks for free. Moi Osku. Hei! Onko sulla hyvä mieli? On, täällä hyvä mieli. Pitää vähän... Meinaatko sä vähän viulua laittaa soittokuntoon? Viritellä. Kato, eihän voi epävirallisena viululla soittaa. Kyllä voi, mutta se onkin Kaustisten kansanjuhla erikseen. Juurikin näin. Tässä on niin sanottu välipala, eli snack. Poistin sen tästä. Välipala, snack. Vellu, monesko kertaa on kun pääset Palava-yhtyeen matkaan välipaloineesi? Eka. Kyllä. Vellu on luottopakki ollut pitkän aikaa. Hän on äärimmäisen tunteikas ja kovaa lyövä hirviö. Ajattelen sua kaiku musta kuin jää. Todennäköisesti kakosinkkusbiisi. Kahdet kasvot. Ja sitten vielä Uhon piiska. Tänään, täällä ja nyt Palava. No niin, täällä takahuoneessa ollaan juuri saatu keikka ohitse ja ennäpä kysymään noilta väsyneiltä soittajapojilta, miltä tuntuu? Missä pojat?